Sitä mie vaaleihin soittelin. Silent Hill 2. Nyt on taas se päivä. Se aika vuodesta. Nämä ovat niitä suuria askelia ihmiskunnalle. Silent Hill lähtee. Silent Hill ja lähdetään roimimaan tässä eteenpäin. Mä laitan jo pyörimäänkin sen tonne noin sen pelin, niin voidaan kato. Siitä sitten lähtee suoraan etenemään. Mutta ei mitään hienoa keskiviikkoa kaikille teille tuhansille miljoonille ihmisille, ketkä siellä kuvaruudun toisella puolella. Onks tää ketään? Ei siellä olekaan vielä. Siellä kuvaruudun toisella puolella on, niin kiva kun tulitte katselemaan. Sankoin joukoin, me kiitämme joukoa. Tämä on oikein isävitsi keskiviikko. Mut joo, lähdetään tästä etenemään taas. En nyt muista mitään muuta kuin, että ollaan tuolla ihme käytävässä taas, mitä ollaan tosi juostu jo pidemmän aikaa. Ja siinäpä se onkin, en mä enempää muista, mitä tästä tapahtuu. Mut ei mitään, lähdetään jatkaa peliin. Pelipeliä, mulla on vaimo täällä taas minua jeesaamassa ja ollaan näitä pelejä jo yhdessä pelattu vuodesta 1999 lähtien. Silloin pelattiin Geeniä ensin alun perin porukalla semmoisella vanhalla 386:lla ja sitten ruvettiin Silent Hillit ja Resident Evil, kun tuli elämää sitten myöhemmin, niin ne sitten kauhupelit tuli sitten myöhemmin sitten siihen. Mut nyt Silent Hill 2 kuitenkin, tää on se alkuperäinen versio, niin eiköhän lähetä kuulkaas jumppaamaan tätä sitten. Kuuluuks tää? No, se kuuluu sieltä. Jaha, missäs me nyt ollaan? Tuohon pitää saada sakset. Äkkii turpiin, ennen kuin se oksentaa. On porukkaa riittää. Jengi piisaa. Todella huono. Onks tässä joku perkeleen automaattitähtäys? Sitten nyt minä lyön tuota kaveria. Selkään ne saatti säteneen. Näyttää hirmu pahoinvoivalt nää kaverit. On, ihme kyllä. Kuului jo äitivitsi sieltä, ei isävitsi, vaan äitivitsi. Siinä onkin hei uusi käsite, nythän mä keksin. Tännekö sen pitää mennä? Siin. Ei silloin voi potkia, kun se riahuu. Vai voiko? Hei. Pitää pistää oikein. Why won't you just die? Noin, nyt se kuoli. Nyt häntä ei enää ole. Hän on poistunut keskuudesta. Mennään katsoa, mitä täällä on. Mitä ne ovat? Taas joku okses. Riittää toi. Miehen voi sille minkään, se on niinku huono olo. No kun ne oksentelee, ne on tollasia.
kuoles nyt jo. Vuoron perään sieltä nousee. Noniin. Ollaanko nyt? Nyt ne on kuollut. Toivottavasti me ei tullut samasta takas kuin mistä me menin. Joo. Mikä on tämä? Huone on auki, mikä kurkkaa. Toi varmaan pitää saada tolle seinälle, eiks pidä? Pitää. No toi aukko tohon ja sit sun pitäis saada vielä itselles aukko. Niin. Mä en muista, oliks siellä vielä jotain muitakin reittiä. No, katsotaan. Ajaa, tätäkö ei saa katsoa täältä toiselta puolelta, että olisi helpompi nähdä. Vittu, jos olisi mennyt ekaan kerran. No niin. Se on samassa asennossa kuin alun perin. Miten tää nyt pitää mennä? Käydäs kurkistamassa. Miksi mä palaan koko ajan tohon samaan? Varmaan se, mihinkä pitää mennä. Kato sitä. I'm not your Mary. I'm not your mom. You're alive. Maria, I thought that thing killed you. Are you hurt bad? Not at all, silly. Maria? That thing, it stabbed you. There was blood everywhere. Stabbed me? What do you mean? It chased us to the elevator, and James, then... James? What are you talking about? Just before! Don't you remember? James, honey, did something happen to you? After we got separated in that long hallway? Are you confusing me with someone else? You were always so forgetful. Remember that time in the hotel? Maria? Yes. You said you took everything. But you forgot that videotape we made. I wonder if it's still there. How do you know about that? Aren't you Maria? Ocha. I'm not your Mary. So, you're Maria. I am. If you want me to be. All I want from you is an answer. It doesn't matter who I am. I'm here for you, James. See?
I'm real. Don't you want to touch me? I don't. Haluatko kosketella? Come and get me. I can't do tule ja ota minut. Bars. Okay. Stay right there. I'll be there soon. Apuva! Tulkaa auttamaan, päästäkää minut ueleos. Eli nyt pitäisi niinku saada tämä ovi auki, eikö niin? Eli nyt pitäisi niinku saada tuo käännettyä niinku näin. Miksi ei se ole tolleen niinku suoraan havainnollista? On, mutta nyt ne ei vaan niinku oo auki ne aukot. Alkuperäinen. Pakkohan sit on. Niin. Nytkö se ei ole mitenkään päin auki? Ei. Joo. Niin kuin kaiken eden mukaan se pitäisi nyt kääntää oikealle tai vasemmalle. Niin. No kun se on taas tonne Marian luokse. Silleen me on. Niin. Niin me on yrittänyt. Elikkä nyt niinku tästä käännetään. Näin. Niinku siis kaiken järjen mukaan. Mut ei. Okei. Nyt se olisi niinku.
taas. Ihmettelen ihan samaa. Ja sulle aukesi niinku se toinen reitti. Niin, kyllä. Kun mä saan sen saksen sinne. Sakset. Täällä on siis jossain missä se voidaan. Niin, siitä mistä alkoi, niin siellä oli se. Sitten ei se täällä ollut, kun se oli täällä. Oliko? No ei, ei se nyt täällä ollut, kun josta minä tulin täältä. Tervehdys Teemu ja Dikmyve, miten menee teillä siellä? Täällä lähti Silent Hilli taas rullaamaan. Joko kävitte katsomassa Stellan, mikä piru se oli? No se edellinen video. Stella Polaris, kun mikä se nyt oli? Blade. Stellar Blade. Otasin eilen, no toisessa päivään, kun se oli Demon Blade-karille. Kävin testaamassa. On, aina vaan pitää lyyä. Mitäskö nyt noi tikaportaat tästä vai tuolta? Nyt ollaankin jännän äärellä. Siellä ei ole mitään. Biosokki jonkun kerran kokeillut, mutta ei ole niin täysin vielä iskenyt, että olisin kunnolla ruvennut pelaamaan. Kaiken maailman sellainen kutina, että täällä on jotain. Ainakin yksi oksentava äijä. Menetkö siitä? Häpeää. Kukaan ei oksenna toisen päälle. Paitsi manaaja elokuvassa. Mutta ei muuten, ei noin, se ei saa tehdä.
Täällä tulee kohta se... Täällä kun jää pyörii jo ympyrää. Joo. Niin, mä en tiedä. Voi olla. Jep. Joo, sieltä mäkin hain sen. Ja sit pleikka kolmosen silloin aikoinaan. Tuli kans... Repikistä joo, sieltä hain sen. Tää on kyllä sellainen labyrinttisokkelo. Mä en voi myödä. Tumia ammuu. Alkaa vituttaa tää. Ei oikeesti vituta mut. Niin. Joko tapellaan. No siellä. Siellä ne tappelee. Sen aikaa voi venata. Niin kiire on. Menetkös? Senkin sikailija. No siellä on, kato. Käsipyssyn ammuksia. Mun mielestä ton ohi piti jotenkin päästä. Niin. Tässä. Nää on jotenkin oudot. Vähäsen kyllä. Säikähdet nyt, kun se tulee se pyramidipoika.
Näyttääpä se pieneltä. Se on joku poika. Niin. Kesken kasvun. Niin. Jos ei kuulunut sinne, niin kesken kasvunen pyramidipoika, tollaan pikkunen kaveri. Miten sä nyt täälläkin oot? Monta teitä on? Monta teitä on täällä? Mun mielestä tää vois ees yrittää juosta lujempää. Kokeillaan juosta vedessä. Automaattitallennus. Siinä on joku kiva lehtiä. Blood. Illegible. The blub. The man later invisited Thomas. Blub. Oro lumberjack. I was discovered in the... Lying fa... En minä ymmärrä noita. Liian sekavaa. Ei, älä viitsi. Loppu tollanen likistäminen. Olis toi kysymysmerkil vai? Vai että et pääse? No. Et vittuu nyt siis. En kuole vielä. Nyt kuolen vasta, jos mä nyt jään tähän norkoilleen. Nyt piti jäädä just väsäämään siihen. Porsas. Joo, Bioshock on ihan mielenkiintoinen, mutta mä en jotenkin okay? ole ihan niin kuin päässyt niin täysin siihen, kuin voisi päästä. Hyvä televisio. Joo, kyllä tollasessa. Angela, relax. Kyllä, niin on viilis. Älä tilaa minua. So what do you want then? Oh, I see. You're trying to be nice to me, right? I know what you're up to. It's always the same. You're only after one thing. No, that's not true at all. You don't have to lie. Go ahead and say it. Or you could just force me. Beat me up like he always did. You don't even care about yourself anyway. You disgusting pig. Miss kaikki oksentaa. Angela. Don't touch me. You make me sick. Mä mitään tehnyt. She was ill. Why?
didn't want her around anymore. You probably found someone else. That's ridiculous. I never... Voi joku. Mitäs täällä on? Televisiossa. Televisio, kun purkaa, niin sieltä saa jotain hyvyyksiä. Kidnappannu. No, kuka nyt sit on syytön? Joo. Vaan miten toi meni, muistatko? Joku sellainen, juu piti... Käydä vetää se naru, mikä ei ole syyllinen. Ei tiiä. En mie tiiä. Olisiko se tää? Katsotaan, osuiko oikein. Jaha, milloin olet tallentanut? Meinaat sieltä, että tulee kuolema. Eikö tuossa nyt kerrottu just se vihje? Mie vedin jo siitä narusta. Eli kidnappaus oli mun mielestä, olisiko se ollut tämä? En minä muista mikä. No nyt ne on sit kahta narua edellyt. Mutta ei kai se niin justiinsa oo. Tämä mie niinku vedin ensin. No se.
Okei, eli se on ihan sama, mitä niitä vetelee. Niin ottaa. Ei se mitään. Eli tämä eka. Vittu toi näyttää kalpeelta. No kaikki ollaan jännä. Niin kuin noissa saunasta tulee kaikki. Niin. Kylläpä nyt haukotuttaa. Persekutet. Iltaa kokkelis mokkelis. Mitäpä sinne kuuluu? Väkee lappaa ovesta. Oliko se tää se toinen? Tätäs me tulee. Joo. Tässähän tämä Silent Hillin parissa jälleen kerran. Tää on tätä kato odottelu, että se tulisi se... Mitäs vittua? Remake. Muistelua kato, niin sit taas pärjää. No nyt on perse kute. Taasko se on kuollut? Monta kertaa pitää kuolla. What happened to you? Why? Why? Joo, miekin lähdin tossa liikenteeseen. Siellä on taas saatana valli tuolla auton takana. Tätä kaasupohjaa, että pääs läpi siitä. Mut hyvin meni. Lähin pakettiautolla liikkeelle ja sitten tuli takaisin sitten henkilöautolla. Mut ei onneksi oo kesärenkaat vielä vaihdettu, niin oli niinkin kelpo ajaa kyllä. Mary. Okei, eli tää on siis joo joo. Mä luulen, että tää alkoi tossa se ovi, minkä minä avasin. No sitten. Miten mulla on sellainen mielikuva, että täällä olisi oma hautansa täältä? Mirjam. Ei, jos pois se tekstit on se etupuolella, niin ei ne varmaan joku juttuja käännä toisiaan.
voi tietää. Niin, sit tästä hei mentiin, hei. Hypättiin sinne hautaan. Tiedätkö? Eiks ollut? On tää... Niin tuon noin. Ampulli. Joo, just näin mä muistin. Ja sitten... Ja Angela... Eddie. Ho? Niin, ja tästä jamesin, tästä mentiin alas. Haukotutti. Eddie, what are you doing? What does it look like? He always busted my balls. You fat, disgusting piece of shit. You make me sick. Fat ass, you're nothing but a waste of skin. You're so ugly, even your mama don't love you. Well, maybe he was right. Maybe I am nothing but a fat, disgusting piece of shit. But you know what? It doesn't matter if you're smart, dumb, ugly, pretty. It's all the same once you're dead. Oh no, I killed a human. Kill him! Just like that. Mä tulinko se jo? Se taisi tulla jo. Have you gone nuts? Menitkö pähkinöiksi? I knew it. You too. You're just like him, James. Hey, I didn't mean anything. Don't bother. I understand. You've been laughing at me all along, haven't you? Ever since we first met. I'll kill you, James! Tämä on mun takas. Taas on huono olo olla. Pitäisikö sille tehdä jotain sille huonolle ololle? Jos hörppäis jotain naamassa. Taas tosta käsipyssy takas käyttöön. Laughed at your whole friggin' life.
killed that dog. It was fun. It tried to chew its own guts out. Finally died. Se oli muksaa. Then he came after me. I shot him too, right in the leg. He cried more than the dog. Think it's okay to kill people? You need help, Eddie. Don't get all holy on me, James. This town called you too. You and me are the same. We're not like other people. Don't you know that? Olemme outoja. Me emme ole niin kuin normaalit ihmiset. Ammu sitä shotgunille. Tietty voisi laittaa sen ensin, että equip. Se on pelottava poika. Eddie? Oh no. Eddie? I killed him. I killed a human being. Oh no. A human being. A human. Let's get on. Me. Mary. Did you really die 3 years ago? Taas on heikko happi. Tonne tässä on kyllä saanut yllättävän hyvin noit apuvälineet. Pääskös täältä sitten pois? Sieltä pääs. Kohtaaks lähettiin veneileen? Ja mulla on sellainen mielikuvake. Tässä ei ollut koskaan mitään hajua, että mihinkä päin tässä pitää mennä. Niin, mutta en minä koskaan tiennyt, mihin päin. Minä sen näen, että se on tuolla noin, mutta niin kuin... Hitto, toi näyttää kurjalta.
Kato nyt Jamesi. Se on jotenkin sairaan näköinen. Saa nähdä, mitenkä ne on saanut sen uuden Jamesin sit näyttämään niin kuin huonolta. Vai johtuuko tämä vaan tämän aikaisista? En tiedä. En osaa sanoa. Jännittää, minkälainen se uusi versio tulee olemaan. Hyvä se on. Mä tiedän, että tulen tykkäämään siitä, koska Blooper-tiimin pelit on mulle tosi kovia juttuja ollut kaikki, mitä on pelannut. Paitsi Observein on vielä saanut aloitettua, mutta Layers of Fearin ykkönen ja sitten siihen Inheritase, eli 2016 versio. Sitten Layers of Fear 2, ne olen siis molemmat humpannut läpi. Ja sitten tämä uusi versio, aivan sairaan makeita kaikki. Ja uusi versiossa sitten tulee vielä sen rouvankin storia. Sitten tuli se lisäosa siihen, se ohjaajan tarina. Niin mä luotan siihen, että ne tekee hyvän pelin. Mut sen voin luvata, että sit kun se julkaistaan, niin mä en pysty sit suorilta vetää striimin. En valitettavasti. Koska se tulee menee niin tuntturaa. Kun on hyvän mielen juttuja, nämä riimit ei tänne tulla itkemään. No, nouses nyt sieltä. Enää itseäkään siellä. Mä oon nyt vielä siellä hotellilla. No johan nyt. Ei ole näkynyt yhtään. Map of the hotel. Mikäs tossa on? Ei ole yhtään avaimia avainlokas. You got the key. Ovi on rikki. Thank you.
or maybe. Automaatti tallennus. Kyllä, pitää sanoa, kato, kun näinhän se menee. Manuaalisesti automaattitallennus. Kylläpäs nyt on. Nyt aukesi jo kofi. Noi on noit kädettömiä. Onneksi ei ruvennut kymäämään. Myös ei nimittäin oksentanut tää kertaa takaisin, jos olisi oksennellut. Mä oon ruvennut. There is a laundry cart. Sillä ei ole mitään sisällä. Siellä on vielä yksi ovi, tuo päädys. Mennään kurkistamaan, mikä siellä on. Jaa, se on hissi. Yeah, you did. You're here to find Mary, aren't you, James? Well, have you? No. Is that why you're here too? She's here, isn't she? If you know where she is, tell me. I'm tired. How do you know, Mary? I wish I knew. But she said it in her letter. What letter? Wanna read it? But don't tell Rachel, okay? Who's Rachel? She was our nurse. I took it from her locker. Laura, how old are you? I turned 8 last week. So, Mary couldn't have died 3 years ago. Could she really be here? Is this the quiet, beautiful place she was talking about? Me and Mary talked a lot about Silent Hill. She even showed me all her pictures. She really wanted to come back. That's why I'm here. Maybe you'll get it if you see the other letter. The one, Mary. Huh? I must have dropped it. Laura. I gotta find it. Laura! Don't go anywhere alone. Siellä on piano täällä.
päätyy sitten seuraavaksi. Noi on kivoi poiki. Ei mennä sinne. No voi juplikuit, mennään sit noit portahiitosta. Jumpe. Aijaa. Only stuff. Kylläpäs nyt saat kaikkea. Kyllä. Että! Käytit avainta saadaksesi avaimen. Miksi ei vaan ollut suoraan niin kuin voinut saada ton ekan avaimen? Turhaa niin kuin tarvii, jos olisi niin kuin pitänyt miettiä, että mihkäs tää nyt kävikään tää kala-avain. Tai että missä on tämän matkalaukun avain, niin... Too dark to see anything. Eiku too... Ei. Dark, kun mikä se sana on? Fog. Perkele! Tarviiko haukotuttaa? Ihmetellään nyt sitä sit. Ei voida ottaa. No niin. No, kumpaan suuntaan lähdetään? Mä lähtisin sinne vasemmalle, minkä avasit jo, koska siellä on vaan... Hei, älä viitsi. Helvetti! Vittuu halimaa siitä. Säätän niitä täällä. Hurjuuksia. Kaksi nolla neloseen on avain. Se on toi.
Mä ootan sen aikaa, että tuo vaimoni tulee tuolta. Mä menen sit vasta tonne huoneeseen ja etsin tuon äänen. Mä ajattelin, jos sä haluut nähdä. Sä kuulotan vikinä äsken. Mut ei se sit ollutkaan mitään. Täällä on vaan tällaiset risat verhot. Ja sänky, jossa on kivi. Noin, nyt on tämä käytävä katsottu. Sitten mennäänpä tonne. Tuliko huono? Otappa nyt se. Saatana. Ah, siinä on nyt se. Henkilökunta. Vissiin. Haittaako sua, jos mä menen tekemään pannaan? Ei. Haluatko samalla ojentaa minulle vettä? Mie sit rupeen ulisemaan, kun mie keksin jotain. Niin sit sun pitää rientää auttaan. Kiitos. Oli. Ai kun on hyvää vettä, vaikka juokin ihan paljalta. Tuonne ei pääse. Mihkäs pääsee? Alakerros, onko siellä mitään? Tää. Ei oo. Sen ihmeellisempiä. Mut pääsiskös tonne kolmanteen kerrokseen sitten noista portaista tuolta? Jos mennään niitä katsoa ensin. Ja. Ei sitten. Noista portaista vissiin mennään tonne. No mennään sitten sinne. Nyt hissille, hissihuoneeseen.
Kyllä nyt on taas, voi juku. Heltrinkki ja Heltrinkin perään. Ja heti me on jauhoissa, voi vittu. Jauhopeukalo. Tännekö pitää nyt sit laittaa kaikki kamat vai? No miten se meni? Kyllä kaikki, missä on metallia, eikö se niin mennyt? Vai kaikki? Vai oli se metalli Resident Evilissä? Se oli Resident Evilissä, mutta mä en tiedä nyt miten tää, miten ne laitetaan. Ei mitään tietoa. Tässä vaan on, että self is empty. Eikö sä pysty, niin kun, tiedät, kun meet siihen, niin painat omaa inventoriin. Niin. Ja sit otat siitä aseen ja... Ahaa. Niin, tämän takia katso. No saako se nyt laittaa ne? No niin. Saanko me jotain kuitenkin ottaa? Ei. Pitäis mun oikeesti pistää kaikki sinne. Taskulamppuki. Ja avain. Voi jumalauta. Siis eikö yhtä avaintakaan? Sitten ei päässyt kuin yhteen kerrokseen. Pitäis olla. No niin. Vai ei oo muka karttaa? Ja höpö höpö. Nollahan mä en periaatteessa tee edes mitään, kun ei niitä voi ottaa sinne hissiin mukaan. Jölmä, että sellaisia edes löytyy täältä. Eikö sieltä pääse loppujen lopuksi toisestakin päästä pois? Mahdollisesti.
kaiken näköisiä. Voi vittu, nyt tulee varmaan jotain. Toi, mitä nää on? Tekijänoikeushommia, kun kuuluu musiikkia täältä. Ottais tää mene sekasin, kun me avaan tuolta tuon. No. Laitetaan me vastaan äkkiä tonne. Niin, tämä olin katsomassa. Portaat, mistäs, mihinkäs me niistä pääsin? Okei, se on rikki. Keittiö, hei, sitä mä en kattonutkaan vielä. Okei, sekin on. Sekin on silleen, ettei sinnekään mennä. Voi voi. Et hyppää, et. Ja äsken kielsin. Au. Nyt on huono olo olla ja mulla ei ole mitään apuvälineitä. Löytypäs. Mä olin ihan kauhuissani, että mitä nyt tapahtuu mulle. Ai että, kyllä kohta kelpaa. Siellä kuuluu keittiössä kivoja ääniä. Kohta syömme pannukaakkua. But there is no light bulb. Eikä nyt kun mun pitää saada bulb. Onko
siellä viskiä tuolla pöydässä? Näytti ihan... Ei ollutkaan. Ei ollutkaan sitä, mitä mä sanoin, meinasin sanoa. Eikä viitti sanoa, kun sit se... Sit tulee taas joku kimppuu sieltä, että ei näin. Ajaa, että nytkö ei sit niinku löydä... Hyvän tähden. En löydä avaimen reikää, koska on liian pimiä. Miksi ei niin kuin voi käskopelolla? Ei, ei ymmärrä, ei. Haa, täällä on jotain jekkuja. Kato, mulla on tähän tällainen. Hinkka, hinkka. No siellä on pulp. No niin. Voi vitsi, kun en äsken tajunnut. No, nyt mie näen avata sen oven. Mä laitan pulpin paikalle. Katoppa. Noin, heti löytyy. Jumala. Siis aivan mahtavaa. Jotenkin tuntui niin jännältä. Muistettiin, että missä se oli se, mihinkä me ne kamat jätin. Joo, taisi olla toi. Meinaa, että me pääset sinne mahdollisimman nopeaan. Olin nopea onneksi. No niin just. Minne? Tonne oveen. Liian pimiää. Huhhuh, se oli lähellä. Meinas liipata. Juu, meinasin kuolla ja meinas liipata. Voidaan sitten taas yöllä nukkumaan käydä miettiä, että mitenkö vittuu sekin sanonta tarkoittaa. Ai liipata. Niin, liippaa läheltä. Jameskin jäi sitä ihan miettimään. Niin, se jäi oikein pohtimaan. Nyt oli kyllä niin jännittävät seikkailut, että pitäisikö ihan tallentaa, kuule. Laitetaan tästä näin, tälleen näin. Sitten lähtee seikkailemaan. Mennään viemään se sinne soittopeliin, se sinne alakertaan se. Se. Mitä? Kerran sanotaan, että se on lukossa. En minä kato kerrasta ymmärrä näitä juttuja. Nämä on vaikeita asioita.
Niin, kato, mä löysin tämän. Menis mie ohi siitä. No, kun sä menet aina sinne, just sinne vastakkaiseen suuntaan. Ai. No, mitä pitääks sun palata sinne alas, missä kävit ilman kamoja, niin kamoja kanssa? Varmaan. Varmaan. War Thunder, hetkinen. War Thunder. Nyt ei oo tuttu. Nimen on jostain kuullut, mutta en tiedä missä olen kuullut sen. Elikkä kamojenkaan niinkö? Niin, hyvin mahdollista. Oliko siellä jotain vielä kiinnostavaa siellä alhaalla? Saiko se siellä kaiken? Mitä sulla muuten on? Sulla on joku avain. 312, no niin. Sä sait jo ihan alussa. Kyllä. Miten sinne kolmanteen kerrokseen? Pääsääkö sinne jollain hissillä? Small can filled with tinner. Tinneriä. Tää pitäis päästä kattoon, mut onks tää se? Tää on se, mikä katsotaan sit siellä. No, sinne pitää sit mennä hissille. Millä hissillä? Täällä on hei hissi. Sielläkin on, mutta tuossa äskeisessä oli. Niin, se on se. Niin, siellä on toi. Niin, mihinkä ei saa kamoja ottaa. Niin, sun on pakko mennä jotenkin. Mistä tulit tähän nyt? Mun mielestä noit portait pitkin tulin. Ei sun uudestaan tarvii noit kamoja. Ei. Tää on nyt tämä. Ei mun nyt tänne, kun mun piti tot hissiä kokeilla. Pääskö sillä nyt mihinkään, vai oliko se nyt se henkilökunnan hissi sit toi? Ei kun en tiedä, katsotaas. Ei. Ei se tajua, että tää on hissi. Voi voi. No, sitten mennään sinne toiseen, mitä mä en edes kahtonut, niin mennään tonne baariin. Thank you.
onko siellä boiler roomissa sitten joku juttu, mitä pitää tehdä? Kaikki ihania tikapuita, mistä ne voi mennä. Niin, täältä mä löysin sen avaimen sinne ravinteliin vissiinkin. Sen mä käytin. Jaa. Katsotaas. Missä ne on ne portaat? Tää oli tämä. Perseestä tällaiset. Pantry, mikä se on suomeksi? Semmoinen, niin kuin keittiössä on sellainen kuivaaine, semmoinen huone. No niin, se oli tää joo, ei täällä ole mitään. Mitäs employee longe, vai mikä toi nyt on? Mikä se sitten? Niin, että tulin sitten ulos, kun mun piti vielä tutkia siellä. Olis tää mitään tutkittavaa edes. Olen John. No, ei sitten. Mikäs tämä on? Sutter are closed. Puhelin on rikki. Mitä? I can't open it, okei. Okay. Olisi pitänyt löytää se kolmas sellainen musiikkirasi ja soittorasi. Tää on tälleen, että sen jälkeen kun sä tulit pois sieltä kississä, mistä sä jätit kaikki sun kamat, niin sit sellainen, missä on punainen valo oven yläpuolella, niin sieltä pitäisi olla. Sitä on pitänyt löytyä se Snow White, se on varmaan löytyy.
Joo, sen mä löysin. Joo, mä muistan sen punavaloisen oven. Mä sen näin tässä ihan äsken. Mutta missä mä näin? No, ei muuta kuin katsomaan. Kyllä se löytyy kohta. Ihan kohta löytyy. No. Siellä. Nyt tää on se pantry tämä. Se punavalonen. No mitäs helvettiä sitten? Kato, värjäs hiukset punaisiksi. Se on rikki. On kyllä vittu typeri hissee, kun ei mikään. No mut jotain sut nyt on jäänyt huomaamatta, koska sä tarvit sen kolmannen sen music boxin, että sä saat sen avaimen sinne. Niin. En ymmärrä. Tuu me täräytä niitä täällä. Jos niillä olisi suu, niin ne vois miettiä, että mitenkäs suu nyt pannaan. Mut koska ei ole, niin niille ei voi sanoa niin. Moi, mitä Mivvi? Se tuli tervehtimään. Thank you.
Tuoltako ei päässyt? Ei sieltä päässyt. Ei. Joo, ei pääse mihinkään muuhun oveen täältä. Kaikki ovet on piilossa. Joku hetkinen. Niin, se on tuolla se ovi. Joo. Missä se salkku on? Se on nyt se. Ei mun tänne pitänyt tulla. Väärät rappuset. Se on lukos. Ja mulla on mun mielestä vaan se yksi avain, se 212. Joku 312. Kaksi nolla nelonen on ainoastaan auki. Enpäskään kahtomassa ton sen vielä. Niin, että ollaan ei pääse, kun tuonne yhteen kerrokseen tuolle hissille, että jos tyhjentäisi taskut taas ja menisi, niin ei siitä ole mitään hyötyä siitä. Se on siellä, mistä sä löysit sen. 204-osasta sä oot löytänyt sen elevator keyn, sinne employee-juttu. Mm. Ja sit siellä on joku rikkinäinen seinä, mistä pääsee seuraavaan huoneeseen, ja siellä on joku matkalaukku, mihin
Joo, selvä. Kaskun ei sellaista tajun. Kasi. Ai että kun on kiva, kun näkee nää heikato. Ei ennen vanhaa ei. No ei nyt tietenkään totakaan näe, kun se ei saa käännettyä kuvakulmaa. Ja oikeesti mä kävin tossa, mä sanoin vielä, että risat verhot. Niin, sanoin vielä, että risat verhot. Oi vittu, kun en tajunnut. Lock. Nyt on hieno, hei, Lock-niminen, tai toi. Joo. Siis miksei tätä tajunnut? Tulin tähän, me sanoin vielä niistä verhoista, että... No ei toi näytä nyt muuta kuin rikki, siis silleen rikkinäiseltä seinältä. En mä niinku hahmota, että tossa on aukko. Okei, on hyvä. Hahmottaaks muut? Mä en. Me ei ymmärretty tätä. No, mut ei se mitään. Mennään eteenpäin ja tota noinaan... Jaa. Sillä lailla sitten. Sitten mennään siitä ja sitten mennään näistä portaista. Hei. Eikö? Hei. Mä mennään sinne music boxille. Eikö sinne mennytkö tosta? Eikö se ole tossa? Eikö tuolla? Tässä kerroksessa, noi portaat menee alas, sä meet nyt tästä vasemmalta ovesta, niin sä oot siellä. Joo, se näytti, että mennäänkö tuon portaihin lisää. Aivan. Niin olikin. Onko sä laitat, mihin sä noin laitat, että sä laittaa itsepäin? Kerralla oikein, vähänkö hieno. Mut tää musiikki. Onks Teemu siellä vielä kuulolla? Kaivoppas nyt se pään sisäinen muistilokero auki sieltä. Mä yritän kans kaivaa auki, että olit sä meillä silloin pelaamassa tätä, kun se oli se, mikä mulle on jäänyt mieleen tästä pelistä ja tämän pelaamisesta.
tuleeko sulle samat vibat? Siis kohta kun mennään sinne huoneeseen, niin... Vai oliko se sitten oikeasti ykkönen, mitä me silloin porukalla pelattiin? Sitten jos oli ykkönen, niin sitten... Sitten se oli se. Tämä. Ota, yritän kasata itseni. Mäyrän kujalla oltiin silloin ja kello oli jotain 5-6 jotain tällaista aamuyöllä ja tämä fiilis, tällään aamun kajo, sumunen systeemi ja sitten siellä oikeasti näkyi ikkunasta, kun aamu alkoi sarastaa. Siellä on videonauhuri täällä. Are you taping again? Come on. I don't know why, but I just love it here. It's so peaceful. You know what I heard? This whole area used to be a sacred place. I think I can see why. It's too bad we have to leave. Please promise you'll take me again, James. Onko sulla mitään mieleen? Ja tää musa. No jumalauta. Ai. Kiitos, että vahvistit Teemu tän. Laura. Koska välillä hirvittää, että muistais me niinku ihan omiani. Ja sit on silleen, että jaa. Mary's gone. Ei jotain asiaa olekaan tapahtunut. Niin. Liar, that's a lie! No, that's not true. Because she was sick? No. I killed her.
Laitatko sinä minulle kahvia? Kiitos. Tatvitsi lähti menee. Mikä tää tällainen rappu on? Mary's going to die? You must be joking. You must be joking. I'm very sorry. But you're a doctor. It's your job to heal people. How can you just let her die? Please, calm down. As her doctor, I promise I'll do what I can. But there's still no effective treatment for her condition. How long does she have? I'm afraid I'm not sure. 3 years at most. Perhaps 6 months. It's impossible to say with certainty.
Tää oli tää. Ja taas 7. Ja sitten mennään 216, mikä se on? Ei, se on Risa. Ja 19. Ättämet. Toi. Taas mihinkä se sieltä sitten teleporttautuu. Kellari kuulostaa nyt jotenkin tässä kohtaa oikealta. No nyt on repullinen. Kyllä mä varmaan pystyn. No ei siinä oikeastaan ole logiikkaa. Veikkaan, että se vaan niin kuin mentiin testaamalla. Tietenkin ehkä jos, niin no en tiedä onko samat. Että jos vaikka seuraavalla kerralla pelaas, niin olisiko se sama vai vaihtuuko se vasta seuraavaan vaikeustasolla vai mikä homma. En tiedä yhtään. No niin, nyt täällä tulee tää tulipalokohta. Missä tää Angela on siellä portais? Mama! Mama, I was looking for you. I'm not your mama. My name is James. And I'm a guy. You're not my mama. You're not my mama. It's you. Oh, I'm sorry. Angela, no. It's okay. I can be your mama. Thank you for saving me. But I wish you hadn't. Even Mama said it. I deserved what happened. No, Angela, that's wrong. No, don't pity me. No, kiitos. I'm not worth it. Ei haittaa. Kiitos.
Or maybe you think you can save me. Yum. Will you love me? Mm-hmm. Take care of me? Heal all my pain? That's what I thought. Ai että, kun onkin hyvä. James. Give me back that knife. No. I won't. Ei mulla ole sun puukkoa. Saving it for yourself. Jätin sen sinne. No, I never kill myself. Niin Teemu sanoi, että se oli se. Muistin oikein. Ja että it's hot as hell in here. Joku pelikerta. Luultavasti sama, että me naksutettiin tää kerralla. Tää ainakin niinku koko... For me, it's koko pelikerta. Always like this. Ai jumalista, että onkin hyvä. Oh. Se on aina kuin sinne on ne laatikot. Jotenkin. No, täältäkö pääsee sitten vaan pois tuolta? Nyt on monta tallennuspistettä vierekkäin. Ottaa varmuuskopiot oikein. Tallensinko mä jo? Tuo menee niin nopeasti, ettei ehdi huomata. I was weak. That's why I needed you. Needed someone to punish me for my sins. But that's all over now. I know the truth. Now it's time to end this. Time to end this little game. Hey, sorry, nyt oot edes ikävästi.
yhtä nopeita kuin Resident Evil 2, kun mä oon laittanut modiksi ton kartiopään. Se on niinku Mr. X siinä. Se on hauskaa. Eu. Joo, mä yritän. Vähän... Oho. Vittu, kun ei tää kule. Nyt se ei kääntynyt automaattisesti. Mikä homma. No joo. Tää on niin vitun hidas lähtee tästä, kun... Tää ei oo katon näitä, tää ei oo nykypäiväinen peli. Tää kääntyminen nimittäin on ihan vitun hidasta. Silloin kun oot ampunut. Tällä reit pitää kaksi yhtä vastaa tulla. En minä yrittänyt kahta kertaa vahingossa. Moikka, Rasse. Joo, kun liikkuis, nopeampi oli saada ampua, kun lähtee juoksemaan. Siis, miksi en mä muista tätä ladata niin kuin etukäteen, koska tässä on kerta sellainen mahdollisuus. Kun ei se kulee. Ei auta vaikka kuinka yrittää, kun se ei lähde tosta tilanteesta menee. Jei. Joo, kun liikkuis.
Se on hurjaa. Mä haluun lyödä noita. Kyllä. Mitä luulet, Dick, me pääsisikö tätä läpi, kun hakkaat kepillä noit? Suvi just heitti. Mut se ei enää kuule. Nyt voidaan mennä paistamaan kananmunia. En tarvitse tätä enää. Katsotaas. Scarlett, eikö? Katos, siinä saa laitettua heti tänne nämä munat paikalleen. Ja sit se toinen laitetaan tänne varmaan. No mitäs nyt? Niin kummasta mä meen. Oh, ne sama. Ja haluan tsekkaa. Onko täällä joku merkitys? Mie jo luulin melkein, että tää on läpi. Väärä ovi. What the fuck? Mary? What do you want, James? I brought you some flowers. Flowers? Want any damn flowers. Just go home already. Mary, what are you saying? Look, I'm disgusted. I don't deserve flowers. Between the disease and the drugs, I look like a monster. Well, what are you looking at? Get the hell out of here. Leave me alone already. No use to anyone. Plakkaris noit. Trofei. I'm dead soon anyway. Maybe today. Maybe tomorrow. It'd be easier if they'd just kill me. But I guess the hospital is making a nice profit off me. They want to keep me alive. Are you still here? I told you to go. Are you deaf? Don't come back. James. Wait. En mä oo mihinkään mennyt, mä oon tässä. Stay with me. Don't leave me. I'm not going to die. Help me. Mä oon kanssa Teemu odottanut sit cyberpunkkisysteemiä, kun ei vaan lähe. Siis se on mielenkiintoinen, mutta se on jotenkin niin kuin, mulla on hirveän vaikea löytää niitä, mitä siinä pitää tehdä. Niin kuin mä tiedän, että joo, tonne pitää mennä, mutta siis joku siinä mättää. En mä tiedä mikä. Haluaisin kyllä pelata. Kiva peli. Ja 5. No sulla on kohta 100% valmiina, kun sä oot. Meinaatko saada tolla peli kerran kaikki? Rasmuksia siis 43 achievementia personas. Ja 48 on täydet. Nyt mä muistan.
Ai että, kun nyt olisi ollut tallennus jossain. Mary? Joo, niin mä Teemu muistankin, kun sä puhuit siitä. Että on ollut vaikea saada sit innostusta siihen. When will you ever stop making that mistake? Mary's dead. You killed her. Maria? It's you. But I don't need you anymore. What? You must be joking. But I can be yours. I'll be here for you forever. And I'll never yell at you or make you feel bad. That's what you wanted. I'm different than Mary. How can you throw me away? I understand now. It's time to end this nightmare. No! I won't let you. You deserve to die too, James! Kelee. Nappas mut tolle, et me oli jo päässyt niinku pakosalle tosta. Sätelee. Toi on hidas toi sotkani oikeesti. Täällä on ihanon hyvät. Taas toi kuitenkin on vähän nopeampi edes. Ilman muuta nyt piti jäädä lataamaan. Se oli hyvä hetki. Ai jaa. Tässä pitäisi olla joku flamethroweri, että vois noin kärpäset tossa tappaa, vai mitä perhoa siihen lintuun noin on. Pääsen. Pääsen. Done and done. Jane.
Niin joo. Mä loppu saaks siitä jonkun eri endingin, jos meillähän nyt menee. Kokeillaan. Pääsee sitä jostain ikkunasta livahtaa. Siis kun mä oon monesti miettinyt, miten niinku tässä saa eri endingejä. Niitä ollaan kyllä saatu eri joo, mutta niinku miten? Miten me ollaan tehty eri tavalla? James. Ei tässä mitään oo. No. James. Ei kai sitten. James, forgive me. I told you that I wanted to die, James. Oho. Okei, eli silloin kun mä jään kuuntelemaan sit, niin se vaikuttaa johonkin. Se käytävä homma. That's why I did it, honey. I just couldn't watch you suffer. No. That's not true. You also said you didn't want to die. Hyvä tietää. The truth is, I hated you. I wanted you out of the way. I wanted my life back. James, if that were true, then why do you look so sad? Joo, tässä löytää esimerkiksi moottorisahan nyt seuraavalla pelikierroksella. James. Please. Please do something for me. Go on with your life. In my restless dreams, I see that town, Silent Hill. You promised you'd take me there again someday, but you never did. Well, I'm alone there now, in our special place, waiting for you. Waiting for you to come to see me. But you never do. And so I wait, wrapped in my cocoon of pain and loneliness. I know I've done a terrible thing to you. Something you'll never forgive me for. I wish I could change that. But I can't. I feel so pathetic and ugly laying here, waiting for you. Every day I stare up at the cracks in the ceiling, and all I can think about is how unfair it all is. The doctor came today. He told me I could go home for a short stay. It's not that I'm getting better. It's just that this may be my last chance. I think you know what I mean. Even so, I'm glad to be coming home. I've missed you terribly. But I'm afraid, James. I'm afraid you don't really want me to come home. Whenever you come see me, I can tell how hard it is on you. Oli kyllä kiva pelata pitkästä aikaa tää läpi. En muista, oliko viimeksi 2019 vai mikä, mutta ei tätä muistanut. Just
disgust you. Paljon asioita tietenkin, mitä muisti, mutta I'm sorry about paljon that. Mitä ei. When I first learned that I was going to die, I just didn't want to accept it. I was so angry all the time, and I struck out at everyone I loved most, especially you, James. That's why I understand if you do hate me. Joo, just olinkin tulossa siihen, että this, milläs jatketaan, Teemu kyselee. I'll always love you. Niin, ei tänään kyllä, mutta mietin, että even though our life together, mennäänkö myös sen Silent Hill 3. Se voisi muuten ollakin. Wouldn't trade it. Resident Evil 2. We had some wonderful years. Sen voisi vedellä kahteen kertaa peräkkäin läpi. Well. Siis alkuperäinen. This letter has gone on too long. Mun mielestä se Silent Hill 3 on jotenkin sellainen, I'll että say goodbye. Se vaatii ihan oikeasti oikein fiiliksen, että sitä lähtee pelaamaan. Tämä on hirveän sekava tämä, että se sanoo, että se pääsee kotiin, mutta sitten, että anna tämä kirje. Ja sitten siinä alussa se on siellä special placeissa, niin missä tämä nyt, onko tämä siellä sairaalassa? Niin. Onko tämä nyt kuolemassa? Miten niistä menee kotiin? Mutta sitten kuitenkin antaa tämän kirjeen vasta sitten, kun vaikka se siinä kirjeessä sanoo, että mä tuun kotiin. These last few years since I became ill. Ei näitä ymmärrä. Ymmärtääkö Teemu? So tai itse asiassa Tikmyve voisi kans ymmärtää. Mitä tää niinku meinaa tässä tää? Vai onko se kuollu? So vai missä se on? And I haven't been able to return a single thing. That's why I want you to live for yourself now. Se on kyllä aika nopea. Resident Evil 2. James, jos vaan muistaa sen taas. You made me happy. Sellainen story. Se on niin kuin Digmyve epäilee, että se olisi, että toi teksti olisi niin kuin selitetty Jamesin kuvitelmana. Niin, sekin voi olla. Teemu epäilee, että James olisi kuollut. Ei tollasia ole muista. Sitten sanoo Digmyve, että jos orkkiskirja on tyhjä pelin lopussa, jos pelin lopussa katsoo siis sitä alusta alkaen mukana uutta kirjettä, niin siinä ei lue mitään. Mikä nyt hakee lisää kahvia, niin katelkaa te tätä lopputekstiä tässä aikaa. Kuunnelkaa. Nauttikaa hyvästä musiikista. Palaa pian.
olen selkäpuoli. Kun vielä saa jostain naaman näkyviin, niin voi vilkutella. Ykkönen tuli 99 ja 2001 tuli tämä. Eli 23 vuotta. Ajatella. No, kyllä pitää kiittää näitä Enchanted Editionin tekijöitä. Oikeasti hieno idea. Jossain kohtaa se pitää saada Till 4, koska me ollaan se pelattu joskus. Tämän Demon eli Instrict 88, niin hän meitä auttoi silloin aikoinaan siinä. Mutta en tiedä päästäisikö edes läpi ilman Teemu Silent Hill 4. Se nimittäin on vaikeaa. Suunnitelmat. Siinä kun vedät ne kaikki valmiiksi, ne on monen päivän ruokat siinä. Kuusi tuntia. En mä tiedä. Eihän se voi pitää paikkaansa. Laskis kukaan, monta kertaa mä ampumalla tapoin. Vai tarkoittaako se sitä, että niin kun pitää ampua loppuun asti, eikä saa liffata? Niin. Press return. Niin se voi hyvinkin olla, että se on polkaisee päälle, niin se tarkoittaa sitä. Mut voitko kuvitella? Mä katsoin sitä jo äsken, se on pieni.
Joo. Kattokaa oikeesti tota. Just tuossa Suville huutelin, mä toin sen takia mikin kiinni, että ei tule huutaa liikaa, niin koko peli 6 tuntia 35 minuuttia edellinen tallennus. Edellisen pelikerran tallennus 6.34 ja se ei ole lopus. Niin. Vähän vissiin nopeammin. Sellainen. Aika rientää. Kello on 9:30 kohta. Mutta tämä oli nyt kuitenkin tässä. Ei lähdetä nyt aloittamaan enempää systeemeitä. Niin. Jatketaan näillä retro-kauhupeleillä sitten lauantaina. Ja sitten mä taas yritän tässä viikon aikaan jatkaa Resident Evil 7 PC-versiona, missä mä en puhu enkä pukahda, enkä toimi kameran eessä. Ja sitten Pleikka Vitosella jatkan sitä, mikä sen tolikaan se Stella joku. Kiitoksia myöskin molemmille teille ja Valtion Rautateille ja Hiakka teille. Ja Teemulle erityiskiitokset senkin takia, että tämä on ollut osa, James, honey, osa meidän elämää, niin kuin sun ja mun ja Suvin ja näin, niin kiva, että oot nyt tsekannut näitä tässä mukana. Niin, joku kerta sit pelataan, hei, sit tulee pelata niin kuin fyysisesti samassa huoneessa, kun tulee se remake. Ja vaikka tuu hakee sut naruis. Niin ei mitään muillekin katsojille, ketkä myöhemmin tätä katsotte, niin kiitti kun kattelit filmiin ja pysy kanavalla, pistä tilaukseen, subscribe, peukaloitse ja sit kannattaa painaa sit kellon kuvaketta. Jumala kun on kirkas, sitä kellon kuvaketta siellä systeemissä, niin sitten tiedätte, koska tulee uutta filmiä, näitä saattaa tulla ihan milloin sattuu. Viime yönä laitoin sen, mihinkäkö aikaa olisi ollut, kun mä lopetin. Se näytti 18 tuntia oikeasti pleikkari, 4K-video, 20 giganen, niin 18 tuntia näytti latauksessa. Ja siinä meni ihan älyttömän kauan, että se tuli. Niin mä tuun tekemään tästä tähtien silleen, että mä nykäsin tuon pleikka vitosen kiinni tuohon koneeseen ja sen kautta vielä, että ei voitais muuten tuu yhtään mitään. Niin. Kiitsa. Ei muuta kuin palata astialle ja nehe. Moro.